siunaustilaisuuteen on vielä menossa muutama vieras. Olen nyt jostain. Ilmeisesti. Kirjasta. Olivat vain puoli tuntia myöhässä. Tosiaan siunaustilaisuus päättyy kello 13. Otetaan pihalla alkaa kaikki olla valmista sitten seuraavaa siirtymäpäivää. Tervetuloa taas Seiskan live-lähetykseen seuraamaan Matti Ensio Nykäsen hautajaispäivää, muistotilaisuutta tänne Jyväskylän vanhalle hautausmaalle. Varsinaisestihan Matti sitten poltto haudataan myöhemmin ja urna tullaan laskemaan tänne samaiselle Jyväskylän vanhalle hautausmaalle sitten isänsä 2016 alkukesästä menehtyneen Ensio Nykäsen viereen. Olen toimittaja Eetu Ampuja ja meillä on täällä Seiskan hautajaisjoukko liikenteessä. Saavuttiin eilen tänne Jyväskylään ja ollaan seurattu tätä Matti Nykäsen viimeistä matkaa tässä hyvän tovin. Takana näkyvässä kappelissa käynnissä tällä hetkellä Matin siunaustilaisuus. Kyseessä on yksityistilaisuus, siellä on noin 70 henkilöä Seiskan tietojen mukaan paikalla. Tietysti Matin lähipiiri, Pia vaimo, ystäviä, sukulaisia. Myös sitten joitakin urheilumaailman tuttuja tähtiä, henkilöitä, nimekkäimpinä varmasti itä-saksalainen mäkimestari, mäkihyppysuuruus Jens Weissflog, lahtelainen kuningaskotka Janne Ahonen, tietysti sitten Kurikan jätti Juha Mieto. Täällä paikalla on tällä hetkellä varsin talvinen, rapsakka keli koko aikaan tässä, sää hurjistunut. Ja hurjistunut aamulla oli vielä pilvistä ja aika leutoa, mutta koko aika lumisade yltyy. Ja tässä vanhan hautausmaan ympäristössä koko ajan kerääntyy enemmän ja enemmän uteliaita silmäpareja. Tässähän on itse asiassa tullut sitten ohjeistusta ihan kunnolla, että kyseessä yksityistilaisuus ja meillä medialla on tässä mahdollisuus seurata tapahtumia, mutta muuten uteliaita on pyydetty seuraamaan, kunnioittamaan läsnäolollaan sitten tuolla tien puolella. Tätä kappelia ympäröi aika tuhdit kivimuurit ja siellä näkyy siellä täällä enemmän ja enemmän ihmisiä. Eli kyllä tämä Matti Nykäsen, maailman kaikkien aikojen kovimman mäkimiehen hautajaissiunaustilaisuus sitten kyllä kiinnostaa runsaasti. Muuten Jyväskylässä on näkynyt puolitankoa vedettyjä Suomen lippuja ja eilen tuolla Laajavuoren hyppyrimäellä oli myös sytytetty muistokynttilöitä Masan muistoksi. Otetaan tässä vaiheessa lähetykseen mukaan kollegani Katja Lintunen. Katja, siellä tällä hetkellä Masaa siunataan viimeiselle matkalle. Kohta alkaa kaikille yleisölle avoin surusaatto, joka pyörii tässä Palokanrannassa ja ympäri Jyväskylää menee sitten tuonne Laajavuoreen. Mitä me tiedetään tällä hetkellä tuosta muistotilaisuudesta? Muistotilaisuudesta tietää sen verran, että jokainen jätti yhden neilikan arkulle. Se oli lähiomaisten toivomus, mutta osa oli kyllä tuonut noita surukukkia. Et ilmeisesti tieto ei mennyt kaikille perille. Et se on niinku tieto. Ja sitten ilmeisesti joko muistotilaisuudessa tai sitten siunaustilaisuudessa kuullaan Matin ennen julkaisematon kappale. Myöskään Pia-vaimo ei ole kuusta aikaisemmin, että se on varmasti hyvin liikuttava hetki. Ja muistutetaan tässä, että tietysti kaikista urheilusaavutuksistaan huolimatta tai niiden lisäksi, niin Matti Nykänen oli myös
uskallan sanoa menestyksellinen muusikko, koska kuitenkin 25 vuotta keikkaili kovasti ja yllätysten yö, mikä ilmestyi silloin 90-luvun alussa, niin komeasti kajahti kultalevy myyntiin. Suomen kaikkien aikojen toinen henkilö, joka on pystynyt riipaisemaan olympiakultamitalin ja sitten myös kultalevyn. Rautavaarahan Tapsa oli sitten se ensimmäinen, mutta palatakseni tähän itse surujuhlaan tässä, niin tuossa on jo itse asiassa ruumisauto tullut paikalle. Se on hieman ehkä yllättävä. Kyllä, että se on valkoinen. Mä odotin, että olisi ollut musta auto, mutta valkoinen auto on. Ja on ollut pientä spekulaatio, että Pia istuisi ruumisauton kyydissä, mutta se ei ole ihan varmaa tietoa. Mutta ilmeisesti lähiomaiset seuraa ruumisautoa sitä muista kertoa. Ja tämähän ei missään nimessä tyypillistä eikä ihan tavallista, että kukaan koskaan istuisi siinä ruumisauton kyydissä sinällään, mutta tämmöinen tieto meillä on, että näin saattaa tänään olla. Katsotaan nyt, mikä sitten on tilanne, kun tuolta porukkaa purkautuu kohta kappelista, mutta tuossa tyylikäs Mercedes-johtotähti odottelee Mattia kyytiinsä tällä hetkellä vielä tuossa kappelissa. Sitten häntä siellä kovasti siunataan. Iskikö sulla kukaan näistä vieraista, joka tuonne äsken tepasteli sitten, niin erityisesti silmään? No totta kai lähiomaiset, että he saapuivat ensimmäisenä. Vienoäiti saapui ilmeisesti Matin siskon kanssa ja sitten Pia-vaimo saapui Matin lapsuuden ystävän, parhaan ystävän Ari Saarisen kanssa. Ja Juha Mieto oli, Mietohan muutamia kommentteja medialle antoikin ja Sampo Terho, hänkin hyvin lyhyesti kommentoi, mutta huomasi, että Janne Ahonen ei, että ilmeisesti todella kova paikka, että käveli suoraan tuonne kappeliin ja Jens Weissblocki taisi muutaman kommentin antaa, mutta hyvin surumielistä ja murtunutta ihmistä saapui kappelille. Kyllä, siinä tosiaan Janne Ahonen ja Jens Weissflogin Jokke vaihtelivat muutaman sanan tuossa rappusilla, niin kuin painelivat kappeli. Tietysti Sampo Terho, paljon oli spekulaatioita siitä, että tuleeko Matti Nykäselle jopa valtiolliset hautajaiset. Semmoisia ei nyt loppupeleissä sitten tullut. Tämä herättää paljonkin keskustelua, mutta valtio on kuitenkin lupautunut kustantamaan 20 tonnia näistä hautajaisista, eli sillä tavalla saadaan myös valtiollista värikynää tähän hautajaistilaisuuteen mukaan. Mm, mun mielestä se on erittäin hyvä, että koska Matti ansaitsee arvokkaat hautajaiset. Että kyllähän on maailman paras mäkihyppääjä. Ja sitten tuosta Ari Saarisesta, niin tapasit hänet eilen, kyseessä siis Matin pitkäaikainen lapsuuden ystävä. Miehet tunsivat yli 30 vuoden takaa ja hauskana knoppina kerroit, että miehet oli joka maanantai, oliko se näin, niin puhelinyhteyksissä toisiinsa. Kyllä, aina joka viikko alkoi maanantaina. 8 Matilla tuli puhelu Arille. Ja toki tuli monta kertaa päivässä, että Matilla oli tapana aina ilmoittaa, että mitä hän tekee. Että Ari oli kyllä hyvin perillä Matin elämästä. Että kyllä, mutta kerran he kuolemasta he puhuivat kerran ainoastaan. Ja silloin Matti oli sanonut, että me lähdemme viimeisenä täältä näin. Mutta nyt Matti lähti ensimmäisenä ja Arilla on suuri kunnia, että hän saa olla yksi arkun kantajista. Niin, silloin kun Matista sitten aika jätti ja meiltäkin ilmestyi tuo suuri suru numero Mattiin liittyen, niin siinä oli mielenkiintoisia kommentteja. Pia vaimolta hän kertoi sulle tosiaan näin, että Matin kuolema tuli niin yllätyksenä, kun hänestä aika jätti, vaan 55-vuotiaana kovakuntuinen kaveri loppuun asti, että he eivät olleet koskaan onnistunut oikein niin kuin varautumaan tämmöiseen asiaan, että eivät koskaan keskustelleet siis mistään kuolemasta ollenkaan heidän parisuhteen aikana. Eivät keskustelleet ikinä, että kun Matti uhosi, että minä elän 100-vuotiaaksi, niin että jotenkin, että Matti ei ilmeisesti halunnut puhua tämmöistä niin kuin vakavista aiheista hirveästi. Ja Pia-vaimokin sanoi, että hän ei omia murheitaan ja surujaan tuonut Pialle, vaikka Pia mielellä olisi kuunnellut niitä, että enemmän Matti huolehti, että Pialla on kaikki hyvin. Viime syksynä Matti Nykäsen elämässä tapahtui yllättävä asia. Jos jätetään laskuista kaikki nämä urheiluuran vammat, varsinkin selkähän vihottelee mäkimiehellä, se ei ole uutinen eikä mikään, polvea leikattiin ja näin, mutta hän sairastui siis kakkostyypin diabeteksi, hänellä todettiin tämä, ja Matin suora sitaatti oli tämä, että pelästytti helkkaristi. Jälkijossittelu on turhaa ja siihen mekään ei syyllistytä, mutta luuletko, että siitä sitten käynnistyi jotain, jos mietitään hänen terveydentilansa, niin muun muassa Reetuhan kommentoi heidän taannoista Kanarian matkaa, mikä sattui aika lähelle tätä Matin kuolemaa, että Matti ei ollut enää ihan oma itsensä siellä
jotain tähän diabetekseen liittyviä hän oli pistänyt merkille Matin voinnissa ja sitten tapahtui vielä tämä lähes kohtalokas katolta tipahtaminen. Voidaan sanoa, että Matin terveydessäkin riitti jonkinlaisia käänteitä ihan sinne viimeiselle metreille asti. Kyllä riitti, että mä oon nyt useamman vuoden tehnyt tai tein Matin kanssa paljon haastatteluja ja me soiteltiin Matin kanssa joka viikko. Että yleensä Matti soitti, että hän kyllä kertoi, että mitä oli tehnyt lumitöitä ja leikannut ruohoa ja kaikki arkisia asioita, että paljon jäi kirjoittamatta. Ja mä huomasin Matissa silloin muutoksen syksyllä, että hänen puheensa rupesi tulemaan puuroutuneemmaksi. Että hän itsekin huomasi, että suu ei liiku kunnolla, kun hän oli ottanut diabetes. Tai kun diabetes oli todettu, että kun insuliinia otti, niin en tiedä sitten, että miten, että vaikea spekuloida, enkä oikeastaan halukaan spekuloida mitään. Juuri näin. Se, mikä tiedetään varmuudella, niin Matti uutterana puuhamiehenä ja kovana kuntomiehenä, niin hän oli jälleen sitten eräänä aamuna vetäissyt klassiset Adidaksen 3 raitaa jalkaan ja lähtenyt pihatöihin ja auraamaan lunta. Ja oli sitten ketteränä ja reippana kaverina kiivennyt myös saunarakennuksen katolle luomaan lumia. Matti oli skarppina liikenteessä, yritti olla varovainen, mutta... Mutta sitten putosi katolta, toinen jalka jäi ränniin kiinni ja jotenkin hän sai kavuttua itsensä ylös, mutta sitten kun jalka lipsahti pois, niin hän rytkähti siitä selälle ja niskoille alas, että ei hän käynyt lääkärissä, että buranaa ja kipulääkettä tai kipugeeliä laittoi. Että. Oliko peräti näin, että Matti jäi roikkumaan ihan siis konkreettisesti kengestään ylös alaisin sinne ainakin räystääseen? Kyllä jäi, että kyllähän silloin sanoi, että kyllä hengenlähtö olisi ollut lähellä, jos hän olisi suoraan sieltä pudonnut vauhdilla niskoille alas. Kyllä se pelästytti Matin tosi paljon. Että näin hän kertoi mulle 3 päivää ennen kuolemaansa, kun mä kävin Joutsenoskylässä. Tosiaan reilu viikkoinen kuolemaan Matti tosiaan luiskahti katolta. Siitä selvisi vielä ja sitten tunti hieman kipuja siellä täällä, laitteli kipugeeliä ja viimeiseksi jääneellä viikon loppuna sitten perjantai-iltana vielä kapusi lauteille tuo Helsingin Laaja Salossa. Oli vetänyt Vimosen päälle kovan keikan siellä ja jos se nyt väärin muistan, niin joku tuttava oli jo Matille sanonut, että pitäisikö jättää keikka väliin, mutta Matti kovana keikkamiehenä veti senkin loppuun asti ja sitten ajeli aamuyöllä kotiin. Ja oliko tosiaan näin, että Pia oli sitten ihmetellyt, kun Matti tuli aamuyöllä sinne Joutsenoon, että oli ollut aika huonovointinen? Joo, tai se oli niin kuin hyvin aikaisin aamulla, että oli ihmetellyt, että kun oli huonovointinen ja nimenomaan toi Matin paras kaveri, niin Ari Saarinen oli kyllä sanonut, että älä mene keikoille, että kun oot huonossa kunnossa, että viimeisen viikonlopun Matti oli tosi huonovointinen. Hän oli Arinkaan puhunut lauantaina puhelimessa, niin on valitellut huonoa oloa ja sunnuntaina olo vähän koheni, mutta sitten se sunnuntai-iltana sitten romahti totaalisesti, että ennen puolta yötä Matti vei petivaatteita pyykkikoneeseen. Hän kaatui siinä matkalla, mutta nousi ylös. Ja sitten loppujen lopuksi hän oli menehtynyt pesuhuoneeseen. Sieltä Pia-vaimo löysi hänet. Kuten Seiskan kestotilaat ja muut lukijat tietävät, niin ilmeisesti Matin viimeiset sanat Pia-vaimolleen olivat, ei nyt ihan sanatarkasti näin, mutta näin, että pitää pyykit viedä koneeseen. Nämäkin pitää pestä. Tämä oli vaan testi sulle. Seuraatte suoraan Seiskan lähetystä täältä Jyväskylän vanhalta hautausmaalta. Toimittaja Katja Lintonen kertoi äsken mielenkiintoista insight-tietoa. Minä olen toimittaja Eetu Ampuja. Seurataan täällä tätä Matin viimeistä matkaa, joka kohta käynnistyy surusaatuna muodossa tuossa takana näkyvässä kappelissa. On kello 12 käynnistynyt siunaustilaisuus, joka sitten jatkuu surusaattona. Tuossa näkyy tuommoinen valkoinen väriltään ruumisauto, mihin sitten Matti lastataan ja siitä käynnistyy sitten surusaatto, mikä menee tässä ympäri Jyväskylää Palokan rantaa pitkin ja keskustan alueella useamman kilometrin polveilee täällä. Pysähtyy sitten tuonne Laajavuoren hyppyrimäkien juurelle, jossa Matin nimikkomäen läheisyydessä minuutin mittainen hiljainen hetki. Sieltäkin meillä tulee live-lähetys. Seurataan tilannetta paikan päällä. Poliisi on ohjeistanut virkavalta, pistänyt kansalaisille koodia, että kannattaa seurata tätä tilaisuutta vain ja ainoastaan sitten paikan päällä niin katujen varsilla.
ja on toivottu, että tänne kappelille ei tulisi hirveästi uteliaita silmäpareja. Ketään missään nimessä mitenkään syyttelemättä, niin täytyy nyt sanoa, että tämä ei ole ihan täysin ehkä pitänyt kutinsa. Tässä meidänkin takana näkyy paljon kiinnostuneita kansalaisia, jotka ovat halunneet tulla vielä hyvin lähelle tätä kappelia seuraamaan. Ja en tiedä, saadaanko kuvayhteyttä nyt tuonne muurin laelle. Se on oikeastaan täysin reunustettu ihmisille, jotka seuraavat tätä tilaisuutta ja odottavat, että tuossa Matti sitten kello 13 korvilla tuodaan ulos kappelista ja sitten lähtee saattueessa eteenpäin. Seuraatte Seiskan suoraa live-lähetystä Jyväskylästä, jossa sää on aika mielenkiintoinen. Vielä oli tuossa aamupäivällä aamusella niin pilvistä ja useampikin pakkasaste, mutta nyt ollaan sitten lähempänä nollakeliä ja äsken aika hurjanakin oli tämä lumisade täällä, eli suorastaan mäkihyppykeli, jos näin voi sanoa. Katsotaan kohta, sieltä alkaa sitten porukkaa purkautua. Matti Nykänen, mies, jota kansa rakasti. Mattihan on pidetty myös tämmöisenä Suomen yhtenäiskulttuurin viimeisimpänä mohikaanina. Kyseessä oli kaveri, jota kaikki rakastivat, ainakin kaveri, jolla kaikilla varmasti mielipide, ja ihan varmasti mies, kun kaikki tunsivat tavalla tai toisella. Itse olen syntynyt 80-luvun puolivälin jälkeen, ja valitettavasti kaikki nämä Matin kovimmat urheilusuoritukset ovat sitten vaan lähinnä niin kuin historian kirjoista ja Wikipediaista ja muualta luettuja YouTube-pätkiä, mutta sitten tämä musiikkiura niin on kyllä sitten tullut todettua paikan päällä. Muun muassa muutama vuosi sitten Malmilla Matti heitti erittäin kovan keikan ja baari oli aika tämmöinen ahdas. Se oli aivan täynnä jengiä, loppuun myyty reilusti etukäteen. T-paidassa toimittajalla oli jo kuuma. Matti siellä hyppi ja pomppi ja veteli ilmakitaraa välillä ja sitten kun haastattelin häntä keikan jälkeen, niin huomasin, että iho ei edes kimmeltänyt eikä ollut edes hengästynyt ja taputti meikäläistä olalla ja sanoi vaan, että eihän tämä vielä mitään. Eli mies, joka aikoinaan juossut ylös alas tuolla Laajavuoren rinteitä, niin vielä 5-5-sanakin sitten oli kovassa kunnossa ihan viimeisille päivilleen asti. Kaikki me tiedämme, että hän saavutti huikealla historiallisella urheiluurallaan 4 olympiakultaa. Sarajevossa heilahti ensimmäisen kerran kultaa kaulaa 84 ja sitten Gälkärissä 3 kultaa. Maailmanmestaruusmitaleita 6 kappaletta ja 13 SM-kulta, 21 arvokisamitalia yhteensä. Suorastaan naurettavan kova saavutus. Kovat oli kovia. Suora lähetys pyörii täällä Jyväskylän vanhan hautausmaan kappelin edustalla. Ja koko ajan ihan oikeastaan silmämääräisestikin näkee, että tulee lisää ihmisiä paikalle. Tässä on tämmöinen pieni puistotieosuus ja vähän tämmöistä pöheikköä. Siellä takanakin parveilee väkeä ja tietysti kun eletään tämmöistä 2010 lukua, niin siellä on ihmisillä liipasin sormet herkillä, kun kaikilla on näppäimet puhelimen näytöllä. Videota ja kuvaa otetaan koko ajan. Tunnetuista urheilijoista ja nimistä mainittakoon tietysti Itä-Saksan DDR. Kova mäkimies aikoinaan, Matin kanssa rajua kamppailua mäessä käynyt, usein kakkoseksi jäänyt Jens Weissflog. Sitten tietysti Janne Ahonen, joka Seiskankin haastattelussa kylmän viileästi linjasi, että Matti oli kaikkien aikojen paras piste. Ja sitten myös tietysti Juha Mieto on saapunut paikalle, Kurikan jätti, joka otti aikoinaan Matin isälliseen huomaansa tuolla Seefeldin MM-kisoissa 85. Mietahan toimi eräänlaisena siltana siinä sitten rokkitähtimäisen Matin ja Suomen mäkimaajoukkueen johdon kanssa, joka oli ehkä kiikun kaakun konservatiivisempaa kuin mitä Matti oli. Ja Matti ajeli sponsoriautoilla ympäri Alppeja ja piti hauskaa, mutta piti aina huolen myös siitä, että sitten kun piti hypätä, niin Mattihan hyppäsi ja hyppäsi usein pisimmälle. Kello lähenee kello 13. Tässä joutui hieman lakasemaan tätä jatkuvasti satelevaa hiutaletta pois jaloista, että surusaatto saadaan kunnialla käyntiin.
Muutoinhan tämä Matti Ensio Nykäsen siunaustilaisuus, surupäivä täällä Jyväskylässä on näkynyt erilaisin tavoin. Saavuimme eilen tänne iltapäivällä Jyväskylään jo hyvissä ajoin ja täällä näkyy siellä täällä puolitangossa olevia siniristilippuja. Myös tässä Jyväskylän vanhan hautausmaan ympärillä näkyy näitä kerrostaloja, niin panin itse merkille siinä, että oli muutamakin lippu vedetty tankoon ja myös ikkunaan laitettu. Kenties Matin muistoksi. Ja kyllä se puheenaiheena täällä tietysti vahvasti on ja tämä päivä on aivan takuulla paitsi monen urheiludikkarin, niin myös tavallisen kansanmiehen kalentereihin merkitty paksulla punakynällä, eli suuri päivä kyseessä ja kuten näkyy tuolla muurien takana on erittäin utelias väkijoukko seuraamassa. Siellä ei montaa koloa enää ole, johon porukkaa mahtuisi katselemaan. Itse asiassa tuolla näkyy tuollainen mäen kukkulakin vielä, jonka yllekin on jo kerääntynyt porukkaa. Jokainen haluaa nähdä viimeisen silmäyksen viimeiselle matkalleen lähtevästä Matti Nykäsestä. Mattihan saa polttohautauksen, joka suoritetaan sitten myöhemmin ja hänen urna tullaan laskemaan tälle samaiselle hautausmaalle isänsä Ensio Nykäsen viereen. Meidänkin lehden sivuilla oli muutama vuosi sitten isoja juttuja siitä, kuinka rakkaan Ensio isän poislähtö tuli Matille totta kai ymmärrettävästi suurena järkytyksenä alkukesästä 2016. Kukapa olisi arvannut, että niinkin lähellä Ension poismenoa myös poika sitten lasketaan isänsä viereen. Paikalla on runsain mitoin mediaa. Ja meille on annettu lupa olla tässä aivan kappelin kupeessa ikuistamassa näitä historiallisia tapahtumia. Mattihan ei sitten kuitenkaan loppupeleissä saanut valtiollisia hautajaisia, mitä aluksi povattiin tai pyöriteltiin, että olisiko tämmöinen mahdollisuus sitten ehkä tullut kyseeseen, mutta sitten ehkä jonkinlainen kompromissi, eli valtio kuitenkin mahtavaa kyllä 20 000 eurolla sitten lähti sponsoroimaan näitä hautajaisia ja lupasi kustantaa. Ja urheiluministeri Sampo Terho sitten on toki myös mukana hautajaispäivässä täällä muistotilaisuudessa. Myös Jyväskylän kaupungin johtoa on kappelissa sisällä. Ja nyt kello alkaa olla jo muutamaa minuuttia vaille yksi. Hetkenä minä hyvänsä tuolta sitten tuo suruväki purkautuu kappelista ulos. Ja Matti Ensio Nykänen lasketaan tuossa takana näkyvään ruumisautoon. Se on Mercedes-merkkinen ja yllättävän kyllä valkoinen väriltään. Seiskan tietojen mukaan on olemassa mahdollisuus, että Pia Nykänen istuisi jopa siinä pelkääjän paikalla mahdollisesti. Tästä ei ole varmuutta, mutta tällaista tietoa ollaan saatu, että siitä ei pidä yllättyä, jos näin on. Yleensähän hautausautossa ei istuta siinä. Se ei ole ihan tavanomaista, mutta katsotaan mitä tässä tapahtuu. Ja sen jälkeen alkaa sitten tuo useita kilometrejä mutkitteleva matka, joka huipentuu surusaatta tuonne Laajavuoreen ja Matti Nykäsen nimikkö hyppyrimään juurelle. Mekin lähdetään tästä pikapikaa sitten suuntaamaan sinne ja yritetään parhaamme mukaan välittää teille kaikki tunnelmat tuolta Hyppyrimäältä ja tallennetaan teille Seskan live-lähetyksen katsojille sitten tämä minuutin hiljainen hetki. Olen toimittaja Eetu Ampuja. Paikkana Jyväskylän vanha hautausmaa, Matti Nykäsen surupäivä täällä. Muistotilaisuus käynnissä sitten myöhemmin. Nyt Mattia siunataan tuossa kappelissa. Ja kuten näkyy, niin valtava määrä on väkeä tullut seuraamaan Matti Nykäsen viimeistä matkaa. Kohta katsotaan, kajahtaako tuossa kappelin kello.
tässä odotellaan katsomaan ulkopuolella ihan näillä hetkillä, kun ovien aueta ja tosi kello 13 oli arvio, että päästyisiin näin tilaisuus. Ja järjestyksen valvoista tilaisuutta ja siinä on nyt eri ilmeisesti ihmisiä. Ovet aukeaa ja arkkiin katsotaan ulos ja sitten tilaajata omaisia etunenässä arkon perässä. Auto kuljettaa ja on tässä asettanut auton viereen. Ja ihan mieltä, minkälainen tunnelma tuolla on? Aggressiivinen tunnelma. Mulla oli täällä yleolistuomuutta. Yleolistuomuutta, minä olin tuolla täällä. Mitä? Yhtyvä. Meillä on sellainen yläpäivästä. Tässä otetaan tämä tässä tuossa.
Joo, mutta tuota mä en tiedä. Voinko sen ottaa puu? Siitä odotetaan, että hyvin pian arkku sinne sisään kannetaan. Täällä on useita järjestyksen
Seuraatte Seiskan suoraa live-lähetystä täältä Jyväskylän vanhalta hautausmaalta Kaulumäen kappelin edustalta, jossa Matti Ensio Nykänen on juuri lastattu tuon ruumisauton kyytiin. Ja aivan näillä hetkillä alkaa sitten surusaatto halki Jyväskylän kaupungin. Erittäin koskettava ja liikuttava tilaisuus kappelissa. Ollut kyseessä. Sieltä ensimmäisten joukossa ulos saapui Juha Mieto, joka kyyneleet silmissä kertoi meille medialle äsken, että erittäin harras tilaisuus oli kaikkinensa kyseessä. Ja kuten kuvista näkyy, niin tässä vielä Matin ystävät ja lähipiiri, perheenjäsenet viimeisen kerran jättävät hyvästinsä kansanrakastamalle värikkäälle, legendaariselle maailman parhaalle mäkihyppääjälle ja hiihteen monitoimimiehelle, koko kansan Matille. Ja näin valkoinen Mercedes yrähtää käyntiin ja alkaa tämä surusaatto sitten, jota suurella yleisöllä on mahdollisuus seurata täällä Jyväskylässä katujen varsilla. Auton kyydissä ja näkyy näin sen laajavuorelle. Hirvittävä määrä ihmisiä on saapunut seuraamaan. Laajavuorelle, missä on myös hänen nimikkomakeensa. Vanhan hautausmaan sitä ympäröiville kivimuurille. Kaikki haluavat nähdä tämän historiallisen tapahtuman. Matti lähtee viimeiselle matkalle. Jyväskylässä leijailee tosiaan hyvin rapsakko lumisade. Lunta tulee koko ajan enemmän ja enemmän. Mutta omalla tavallaan sekin on hyvin tunnelmallinen ja arvokkuutta lisäävä elementti tänä pilvisenä lauantai-päivänä. Tällä hetkellä kuvissa näkyy siis Matin perheenjäseniä, läheisiä, ystäviä, sukulaisia. Sekä näin surheilumaailmasta tuttuja nimiä tuolla portaalla. Hyvin herkistyneenä muun muassa Janne Ahonen. Ja tässä saattoi vielä kerrottiin, että on mahdollista lähteä viemään kukkatervehdys Matille. Siellä näkyy myös Juha Mieto, joka saapui myös kunnioittamaan läsnäolollaan sitä Matti Nykäsen siunaustilaisuutta. Matti Nykäsen surusaatto käynnistyi tuossa aivan hetki sitten. Se lähtee liikenteeseen ja päätyy sitten tuonne Jyväskylän Laajavuoren mäkihyppymäille, jossa kuullaan, tai ei kuulla, nimenomaan ei kuulla, vaan ollaan siis minuutti aivan hiljaa, minuutin hiljainen hetki. Ja pyrimme parhaamme mukaan välittämään tunnelmia teille myös sieltä sitten ja tallennetaan näitä Matin surusaaton viimeisiä hetkiä myös sitten sieltä päästä. Toimittaja Eetu Ampuja ja
tämä suora lähetys Jyväskylän vanhalta hautausmaalta täältä vanhan kapteen edustalta. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin palataan tänään vielä kerran sitten tuolta Hyppyrimäkien Matin nimikkomäkien juurelta. No, hyvä, kiitos. Onko tässä? Niin.